Auringon noustessa jatkamme idätysprosessia. Aamupäivällä liiotettu vehnä siirretään idätysastian. Noin. Isompi määrä voi idättää siivelässä, kun taas pienempi määrä itää hyvin lasipurkissa. Purkin päälle on hyvä laittaa vaikka tämmöinen pala tylliä kuminauhalla. Jyvät huuhdellaan kerran vuorokaudessa ja annetaan kunnolla valoa vettä pois. Tässä tynnyrissä on kesänä muhinut valmiiksi multaa. Ja täältä se näyttää. Valmis multa siirretään sitten lämpöön talon sisään. Ja tästä sitten otetaan multaa. Ja tähän tyhjän tynnyrin sitten menevät ne juurimatot. Siinä on reijät ilmastointiin. Tässä samanaikaisesti idätetään sekä munkpapuja että aurinkokukkasiemeniä kastikkeisen että vehnän itoja. Vehnäorot itävät hyvin hitaasti. Saman aikaan liioitetut munkpavut ovat jo valmiina. Kastiken kanssa ovat hyvä perusruoka lounalla. Taas sitten se kastike. Noin. Se on aurinkokukkasiemenet, sitruunamehu, valkosipuli ja sitten soijakastikella. Ja vettä luonnollisesti. Salatin kerran tästä tulee erinomainen lounas. Siihen voi lisätä vielä hapankalia. Hyvä ruokahalua.